Hei, haluatko tästä leikkiä mun kanssa? Haluatko joku lähteä minun kanssa ulos? Tuutko sä sitten munkaan ulos? Mä haluan, että sä tuut munkaan leikkiin. Tuu munkaan ulos. Mennään pihalle. Mitä sä odotat? Tuu, mennään jo. Mä haluan leikkiä sun kanssa. Mitä sä täällä teet? Mä käskin sua odottamaan huoneessa. Isä, missä sinä olet ollut? Isä. Isä on kuollut 20 vuotta sitten. Äiti, yritä muistaa. Äiti. Mitäs me mentäisin ulos? Minä voin tulla leikkimään. Mennään ulos.